Voiko piilolinssejä hankkia, jos mulla on hajataitoa? No kyllä voi, ja tällä videolla mä kerron sulle kaiken, mitä sun tarvii tietää hajataitoisuudesta. Moikka! Mä oon Instrun someoptikko Arto, ja tällä videolla mä kerron sulle hajataitteisuudesta ja siitä, miten sitä korjataan piilolinsseillä. Piilareitahan löytyy jo monia erilaisia. On sfäärisiä piilolinssejä, eli niitä plus- ja miinuslinssejä yksitehoisina, jolla sä pystyt näkemään helposti kauas sekä myös lähelle. Sitten jos sulla on tätä ikänäköä, silloin sä tarvit monitehopiilarit, eli niillä sä pystyt näkemään hyvin kauas ja myös lähelle, koska siinä on se monitehoinen piilolinssin ominaisuus mukana. Ja sitten on näitä toorisia linssejä, eli just niillä korjataan sitä hajataittoa. Mut mitä ihmettä se hajataitto oikein on? Yleensä hajataitto johtuu siitä, että toi meidän silmän pinta ei ole täysin symmetrinen. Jos ajatellaan ihan tuommoista pyöreitä silmän etupintaa, niin se tarkoittaa sitä, että valonsäde heijastuu silloin tuonne verkkokalvolle yhteen tarkkaan pisteeseen ja kuva on sitä myöten skarppi. Hajataiteisessa silmässä kuva taas hajoaa tuolla silmän sisällä siten, että sinne muodostuu kaksi eri kohdistuspistettä. Ja se taas johtuu siitä, että silmän muoto on yleensä vähän tuommoinen suippo, vähän niin kuin amerikkalainen jalkapallo. Hajataitteinen silmä näkee kuvan epätarkasti. Jos ajatellaan vaikka tekstiä tai vaikka katukylttejä, niin se teksti alkaa mennä vähän sellaiseksi varjomaiseksi ja huonolla tuurilla se aiheuttaa myös päänsärkyä, koska sä joudut siristelemään ja pinnistelemään. Hajataittoa korjataan sylinterivoimakkuudella, jossa meillä on kaksi eri voimakkuutta kohti suorassa toisiinsa. Ja se taas tarkoittaa sitä, että me saadaan ne kaksi pistettä kohdistettua jälleen yhdeksi sinne verkkokalvolle ja kuvaa jälleen skarppi. Nykyaikaisia piilolinssejä löytyy tosi hyvin myös hajataittoa korjaavina. Tuossa löytyy yksi hyvä vaihtoehto, tämmöinen uudenlainen silikonihydrogeelipiilolinssi, jolla on erittäin laajat voimakkuus- ja saatavuusrajat. Jos sulla on siis hajataittoa silmissä ja mietit piilareita, niin tuu käymään optikolla, niin katsotaan yhdessä just sulle se paras ja sopivin vaihtoehto. Kommentoi tätä videota tuolla kommenttikentissä, peukuta ja katso meidän muutkin someoptikkovideot. Kiitti kun katsoit, moikka!